Muutto tänne oli iso harppaus uudenlaiseen ja nykyaikaiseen toimintaan ja ollaan ollut todella tyytyväisiä niin sekä tiloihin että sitten Technopoliksen toimintaan. Tervetuloa Nordeaan! Mun nimi on Jani Koivunen ja vastaan meillä täällä Pirkanmaalla henkilöasiakasliiketoiminnasta. Tampereella meillä on nordealaisia noin 350 5 eri lokaatiossa, joista sitten suurin ja pääpaikka on tämä Technopolis. Meillä on noin melkein 300 ihmistä täällä joka päivä töissä. Ollaan oltu 3 vuotta Technopoliksella ja kun lähdettiin suunnittelemaan, niin kyllä se monimuotoisuus, helppokäyttöinen, helppo tulla niin työntekijöille kuin asiakkaille. Meidän päätila on täällä 6. kerroksessa A-rapussa. Kaikki asiakkaat kohdataan täällä. Täällä on sen lisäksi myös meidän henkilöstön oma taukotila. Ja sen lisäksi suurin osa ihmistä työskentelee tässä 6. kerroksessa. Tiloja on hyödynnetty niin, että jokaiselle löytyy niin hiljaista tilaa kuin sitten myös monimuotoista tilaa, missä ollaan monta ihmistä samassa tilassa. Ja jokaiselle koen tänä päivänä, että meillä on erittäin hyvä työskennellä just Technopoliksella. Päätökseen, mikä on taannoin tehty, niin ollaan oltu tosi tyytyväisiä. Myös asiakkaat kehuu meidän tiloja ja kehuu myös sitä helppoutta tulla, joka on julkisen liikenteen varrella, hyvien parkkipaikkoineen. Technopoliksen joustavuus on ainakin meidän kohdalla noussut hyvin esiin, muun muassa lisätilojen ja tarpeen vaatiessa. Toisaalta myös, kun meillä on oma yhteyshenkilö Technopolikselta, niin hän on heti mukana siinä meidän liiketoiminnassa ja sen liiketoiminnan tarpeissa ja osaa nostaa esille myös asioita, mitä me ei välttämättä ole tunnistettu. Technopolis toi silloin muuttaessa hyvin esille myös sen, että omista tiloista ei tarvitse välttämättä tehdä neuvottelutiloja, vaan pystytään sitten tarvittaessa vuokraamaan myös Technopoliksen tiloja. Ja kaikki tämä ja helppous toimii tuosta Technopoliksen aulapalveluiden kautta, mutta myös sitten sen Technopoliksen sisäisen järjestelmän kautta, josta kaikki vuokrauspalvelut on mahdollista. Technopolis ansaitsee tällä hetkellä isot suosittelut, että meillä on 3 vuotta takana yhteistyötä Technopoliksen kanssa ja kyllä kaikki on sujunut niin mallilleen, että mielellään tätä yhteistyötä jatkaa.